Huomenta kaikki Kalifornian rikosmysteerien ystävät. Ihanaa keskiviikkoaamua tai iltaa, riippuu ihan milloin katsot tämän videon. Mä yritin tänään pitää hiukset auki, koska mulla on aina hiukset kiinni, siksi että mulla on mikrofoni tässä näin. Ja nyt mä yritän varoa koko ajan, että mun hiukset ei osu siihen, koska siitä tulee semmonen shuhina ääni. Mut kun mä halusin tänään vähän kokeilla jotain uutta. Tänään on luvassa toivevideo! Jei! Te olette toivonut tätä ja nyt mä vihdoinkin toteutan teidän toiveita. Jos sulla tulee mieleen, mitä muuta haluaisit kuulla Kaliforniasta, eli Kaliforniassa tapahtuneista rikoksista, niin laita kommentti tohon alle. Ai, ei myöskään silmään hiuksia, kiitos. Missä se on? Oh! Vallitsevasta maailmantilanteesta sen verran. Mä tiedän, että monet tulee tänne mun kanavalle päästäkseen eroon tästä ryöppyävästä uutistulvasta, mitä tapahtuu Ukrainassa tällä hetkellä. Se on erittäin fine. Mä haluan nopeasti kommentoida sitä asiaa sen takia, että ei vaikuta siltä, että mä en välittäisi. Mä välitän todella paljon. Ja valitettavasti tämä ei ole ainoa sota, mitä tällä hetkellä maailmassa käydään. Koko maapallossa tällä hetkellä käydään hyvin paljon sotia, mutta tämä Ukrainan sota on nyt sellainen, mitä meille niin kuin tungetaan kurkusta alas joka lähteestä. Mä ymmärrän, että se on tosi ahdistavaa. Mutta ei myöskään unohdeta sitä, että muuallakin maailmassa soditaan tällä hetkellä ja muuallakin maailmassa lapset, naiset, miehet, kaikki joutuu kärsimään. Ja niin kuin jos ei olisi yhtään sotia, niin olisi paljon helpompi elää tällä maapallolla, mutta valitettavasti se ei nyt ole tällä hetkellä se realiteetti. Joten muistakaa pitää itsestänne myös huolta, muistakaa pitää toisestanne huolta ja kysyä, että mitä kuuluu, koska tämä on tosi ahdistava tilanne ja monille mielenterveys on sellainen asia, että tämä vaikuttaa mielenterveyteen, minulle esimerkiksi hyvin paljon. Mulle itselleni helpotti, kun mä pääsin tuollaiseen niin kuin rescue farmille silittelemään lehmiä ja lampaita ja kaikkea, niin se hetkeksi aikaa rauhoitti mua. Joten mikä ikinä sulle toimiikaan, niin muista pitää myös itsestäsi huolta. Ja mulle tää eläinterapia vaan toimi parhaiten. Mä oon maalaistyttö, mä oon Siuntiosta kotoisin. Siuntio! Vaikkakin oon asunut 10 vuotta Helsingissä ennen kuin sitten muutin tänne Los Angelesiin, mutta mulle tämmönen ihana maalaiseläinterapia toimii. Mä laitan vielä tohon mun videon kuvaukseen kriisipuhelinnumeron, jos tulee semmonen olo, että sä et kestä omien ajatuksiesi kanssa, on aina hyvä soittaa jonnekin ja jutella jonkun kanssa. Jos et ole käynyt mun YouTuben siellä yhteisö kautta community-sivulla, niin sinne mä päivitän itse asiassa vähän väliä, jos tulee jotain päivitystä joihinkin vanhoihin keisseihin, mistä mä oon tehnyt videota. Esimerkiksi uusin on tällä hetkellä ollut Sherry Papinin tapaus, joten kannattaa käydä välillä siellä tsekkaamassa. Mä laitan sinne uutisia ja kaikkea muutakin, mitä tapahtuu, ja välillä kyselyitä sun muuta, että se on semmoinen niin kuin ekstra videoiden vierelle. Itse asiassa myös Kristen Smartin oikeudenkäynti tai hänen keissin oikeudenkäynti on ensi kuussa, niin mä päivitän sitten myös tonne community-sivulle lisää siitä, kun hän vaan tulee lisää tietoa. Joten muista tilata kanavaa, koska silloin sä saat sun etusivulle tiedon aina, kun mä päivitän sinne jotain. Myös videoiden nimiä on muutettu mun sivulla sen takia, että nyt ne on niinku helpompi löytää. Ja jos on joku itseään kiinnostavin keissi, koska ilmeisesti nämä pelkät nimet ei kerro tarpeeksi ja ihmiset haluaa tietää pikkasen enemmän otsikoissa. Ja mä itse olin ensin näitä klikkiotsikointeja vastaan, mutta mä ymmärrän kyllä sen, että jos mä haluan kasvattaa mun kanavaa, niin mun kannattaa laittaa mahdollisimman paljon sanoja, joilla löytyy nämä mun videot, joten videoiden nimiä on muutettu ikään kuin helpommin löydettäviksi, jos niin voi sanoa. Okei, nyt kun kaikki nämä asiat on saatu alta pois, niin sellainen vielä varoitus, että tämän päivän tarina on hyvin, hyvin raaka tarina, ja jos et kestä tällaista hyvin brutaalia ja suorastaan aika ällöttävääkin juttua, niin käy katsomassa vaikka jotain vanhoja videoita tai odota ensi viikkoon. Ehkä ensi viikolla ei ole sitten ihan niin raaka. Mut nyt teitä on ainakin varoitettu, niin mua ei voi sitten syyttää, jos saatte painajaisia. Jaahas, talonmies tuli sitten siihen eteen haravoimaan. Selvä. Richard Trenton Chase syntyi 23. toukokuuta 1950 Sacramentossa, Kaliforniassa. Ja muistetaan sitten koko tämän tarinan ajan, että tämä on 50-70-lukua, eli hommat hoidettiin vähän eri tavalla ennen vanhaan, ennen internettejä ja kännyköitä. No Richardin varhaislapsuudesta ei itse asiassa tiedetä kovinkaan paljon, mutta myöhemmissä haastatteluissa Richard on itse sanonut, että hänen äitinsä oli hyvin manipuloiva. Hän oli
hän käytti sekä fyysistä että henkistä väkivaltaa. 10-vuotiaana Richard sitten näytti merkkejä kaikista tällaisesta McDonald-kolmion oireista. Ja McDonald-kolmio on siis tämmöinen psykologinen termi, mitä käytetään lapsista, joilla on siis näyttöä eläinten vahingoittamisesta, tulipalojen sytyttämisestä sekä yökastelusta. Ja jos 2-3 näistä oireista täyttyy, niin tämän uskotaan linkittyvän vahvasti psykopaattisiin ja sosiopaattisiin luonteenpiirteisiin. Ja Richard siis teki kaikkea näitä 3 jo 10-vuotiaana. Ja varsinkin mun mielestä tämä yökastelu tukee sitä, että tämä äiti todennäköisesti oli hyvin inhottava. Koska tämä vaan on niin kuin yleisesti todistettu, että lapset, joilla on paljon yökastelua vielä niin kuin pitkälle lapsuudessa, on usein jonkinnäköisen trauman tai pahoinpitelyn uhreja. Yhdessä mun kyselyssä mä kysyin, että mikä sai teidät kiinnostumaan true crimeista, ja tosi moni vastasi psykologia, joten tässä on teille herkkua. No lukiossa Richardilla oli sitten joitain tyttöystäviä, mutta nämä suhteet sitten päättyivät usein siinä vaiheessa, kun mentiin niin kuin ikään kuin suhteen seuraavalle tasolle, sillä Richard kärsi erektiohäiriöstä. Hän ei oikeastaan niin kuin kiihottunut siitä, mistä usein tonikäiset pojat kiihottuu, vaan hän siis kiihottui seksuaalisesti eläinten tappamisesta ja ajatuksesta puukottaa ihminen. Mulla meni jo nyt hermonen hiuksiin. Ja koska tällä Richardilla ei oikein ollut tukea tai oikeastaan minkäännäköisiä työkaluja myöskään käsitellä näitä kaikkia tuntemuksia, mitä hänellä oli, niin hän sitten lopulta alkoi lääkitsemään itseään. Joten hän alkoi käyttää aika paljon huumeita, muun muassa LSD:tä. Ja LSD on siis hyvin voimakas hallusinaatiohuume. Ja suurina annoksina tämä voi myös triggeröidä ihmisen päässä psykoosin tai mahdollisesti skitsofrenian. Ja tällaisesta ei oikein ole enää sitten paluuta normaaliin. Ja psyykkisten oireiden lisäksi Richard alkaa sitten niin kuin kärsimään myös fyysisistä oireista. Hän menee lääkäriin näiden hänen fyysisten oireiden kanssa. Hän muun muassa kuvailee lääkärille, että joku on varastanut hänen keuhkovaltimonsa, koska hänen sydämensä lopettaa välillä lyömisen. Ja Richard myös ajeli päänsä, koska hän uskoi hänen kehon luiden liikkuvan ja tulevan takaraivosta ulos. Ja hän myös uskoi, että hänen verensä on muuttumassa tomuksi. Että hän niin kuin puhui lääkärille kaikista näistä asioista. Joten lääkäri toteaa, että hänellä on luulosairaus. Ja Richard lähetetään kotiin. Ja Richard oli myös puhunut omalle isällensä sitten, että hänellä on pelko, että hänen äitinsä niin kuin pikkuhiljaa myrkyttää häntä. Ja Richardin isä, joka ilmeisesti myös tunsi hyvin tämän äidin, oli silleen, joo, makes sense. Eli hän auttoi Richardia sitten hommaamaan Richardille oman asunnon. Tosi hyvä idea. Nyt hän nimittäin, kukaan ei häntä valvo. Eli annetaan tällaisen hyvin harhaisen, varhaisaikuisen olla yksin ja niin kuin tehdä mitä lystää. No pian Richard sitten joutui uudestaan sairaalaan, ja tällä kertaa hän joutui sairaalaan verenmyrkytyksestä. Mistä se oli tullut? No selvisi, että Richard oli juonut ja piikittänyt itseensä jäniksen verta, koska hänen oma verensä oli siis muuttumassa tomuksi. Logista. No tämän jälkeen, luojan kiitos, lääkäri on silleen, että ehkä tässä on jotain muutakin meneillään kuin luulosairaus. Joten Richard sitten siirrettiin psyykkiseen sairaalaan suljetulle osastolle. Eli siis pakkohoitoon. Eli homma toimii, sen pituinen se. Great. Mutta ei. Eihän niin näissä mun videoissa koskaan käy. No täällä psykiatrisessa sairaalassa sitten koko henkilökunta pelkäsi Richardia. Koska kerran yksi hoitaja oli mennyt Richardin huoneeseen, missä Richard oli niin kuin yltäpäältä veressä. Ja henkilökunta oli ihan, apua, mitä tapahtuu? Ja Richard oli sanoi, ei mitään hätää, ja hänellä ei ollut niinku vammoja ollenkaan itsessään. Ja pian henkilökunta huomasi, että ikkunalaudalla on siis kuolleita lintuja, joiden verta Richard oli juonut. Että hän on niinku odottanut siellä, ottanut kiinni linnun ja joten vain vuoden hoitojakson jälkeen he päästivät sitten Richardin ulos. Kiitos, hei! See you never!
No, Richard sitten sai kyllä lääkityksen täältä psykiatrisesta sairaalasta, mutta tämä hänen aivan ihastuttavan oloinen äiti jotenkin mystisesti sitten manipuloi Richardin ulos tästä lääkityksestä, että ei kannata syödä näitä lääkkeitä. Ja Richardin äiti, kun hän on saanut poikansa sitten pois täältä psyykelääkityksestä, niin sitten hän päättää, että hei, ihan sikahyvä idea, hommataan taas sulle oma asunto. Koska pois silmistä, pois mielestä. No, tällä kertaa sitä ajateltiin, että ehkä Richardin ei kannata olla yksin, joten hänellä oli kämppiksiä tässä asunnossa. Eli hän siis vuokrasi huonetta asunnosta, missä oli muitakin. No, nämä kämppikset. Huomasi aika nopeasti, että jotain ei nyt ole kohdallaan. Koska Richard oli ihan 24/7 joko kännissä, pilvessä tai jonkun muun aineen vaikutuksen alaisena. Richard oli naulannut oman huoneensa umpeen, sillä hän pelkäsi, että kämppikset menevät sinne. Ja Richard oli myös jatkuvasti alasti. Vaikka kämppiksellä olisi ollut vieraita käymässä, vaikka vanhemmat tai isovanhemmat, tyttöystävä ja ketä tahansa, niin Richard vaan käveli siellä munasilteen ympäriinsä. Joten nämä kämppikset sitten kokoontuivat yhteen ja pyysivät, että Richard, meidän mielestä olisi tosi jees, jos sä voisit muuttaa täältä ulos. Ja Richard oli silleen, ei, en muuta. Joten nämä kämppikset kaikki muuttivat ulos ja jättivät Richardin yksin tonne asuntoon. Joten nyt Richardilla oli sitten tilaa tehdä, mitä hän tykkäsi tehdä. Joten hän alkoi metsästämään eläimiä, jotka hän toi kotiin, ja hän silpoi nämä eläimet, joi niiden verta, ja nyt tulee ällöttävä. Hän sekoitti eläimen verta ja Coca-Colaa yhteen blenderissä. Ja hän joi sen, koska hän uskoi, että näin hän sitten estää sydämen kutistumisen, koska hän pelkäsi myös, että hänen sydän kutistuu. Ja kaikki tää siis, mä en ole psykiatri, tää ei oo mun erikoisalaa, mutta niin paljon kuin mä oon näitä videoita tehnyt ja tutkinut asioita, tää kuulostaa paranoidiselta skitsofrenialta mun mielestä. Ja kun hän ei saa tähän apua, vaikka hän tavallaan sai jo apua, mutta saakeli. Hän niin kuin lääkitsee itseään. Niin tämä ihminen ei tiedä, mitä se tekee. Se ei oikeasti ymmärrä. Hän luulee, että hän tekee oikein ja kaiken voitavan pelastaakseen itsensä. Hän elää niin kuin jatkuvassa pelossa. Ei silleen, että mä puolustelisin, mutta niin kuin yritän ymmärtää. 29. joulukuuta 1977. Miksi tämä on aina muuten 70-luku, kun tapahtuu asioita? Miksi? No, eli siis juuri ennen uuden vuoden aattoa. Richard päättää lähteä pienelle ajelulle naapurustoon. Ja ihan puskista alkaa sitten niin kuin ampumaan sieltä autosta kaikkea, mikä liikkuu. Ja hän onnistuu ampumaan 51-vuotiaan kahden lapsen isän Ambrose Griffinin, kun hän auttoi vaimaan kantamaan ruokaostoksia autosta kotiin. Ja Richardia siis ei saatu kiinni. Kukaan ei tiennyt, että kuka oli tämän kamalan random ampumisen takana. 23.1.1978, eli lähes kuukausi myöhemmin tästä random ampumistapauksesta, Richard sitten oli kävelyllä naapurustossa. Ja hän päätti sitten testailla kaikkia ovia, koska jengihän ei lukitse täällä ovia. Itse asiassa mullakin taitaa olla ovi tällä hetkellä lukitsematta, koska nämä ovet ei mene automaattisesti lukkoon, ne pitää manuaalisesti aina lukita. Siis meillekin on tullut tänne sisään välillä random ihmisiä sille, oho, väärä asunto, mulla on silleen, ja silti me unohdetaan lukita ovi. No, Richard sitten kokeili näitä ovia ja hän sitten päätteli tässä hänen epäorientoituneessa päässään, että jos ovi on lukossa, niin hän ei ole sitten tervetullut, obviously. Mutta jos ovi ei ollut lukossa, niin se oli vähän niin kuin kutsu tulla sisään. Ja yksi nainen, joka oli kotona ja hänellä oli onneksi ovet ja ikkunat kaikki lukossa, niin hän sanoi nähneensä nuoren todella aliravitun näköisen miehen kokeilemassa hänen takaoveaan, joka oli lukossa, sitten ikkunaa, joka oli lukossa ja sitten etuovea. Niin tämä nainen oli ihan silleen, että ei käy, avannut sen oven, kun Richard oli siellä, että mitä, miten me voin auttaa? Niin Richard vaan tuijotti, ei sanonut mitään ja käveli pois. Ja tämän jälkeen Richard sitten kokeili jotain toista taloa, jonka ovi ei ollut lukossa. Eli hän meni sitten sisään. Ja Richard kävelee sisään 22-vuotiaan Teresa Wallin kotiin ja ampuu tätä 3 kertaa. Ja Teresa oli tällöin siis 3. kuulla raskaana. Ja nyt tulee taas yksityiskohtia.
Eli skippaa vähän, jos et kestä. Richard siis harrasti seksiä ruumiin kanssa. Samalla puukotti ruumista, samalla kun harrasti seksiä, koska se kiihotti häntä. Hän avasi vatsan ja poisti sisäelimet sieltä. Ja varmaan myös sitten tämän istukan. Hän leikkasi toisen nännin irti, joi verta ja sitten lopuksi kävi hakemassa vielä pihalta koiran ulostetta, jotka hän tunki uhrin kurkkuun. Ja Teresan aviomies siis löysi ruumiin tullessaan töistä kotiin. Kun Richard oli tehnyt hommansa, niin hän siis meni läheiseen toiseen taloon, jossa oli ovi lukitsematta. Meni lastenhuoneeseen, availi siellä laatikoita ja siellä oli lasten vaatteita laatikossa, niin hän sitten virtsasi sinne. Ja kun tämä talon isäntä löysi hänet täältä ja lähti jahtaamaan Richardia, niin Richard pakeni ja häntä ei saatu kiinni. Joten tässä vaiheessa, kun on nyt silmännäkijä havaintoja, todella todella raaka murha, niin FBI kutsutaan paikalle. Ja FBI sitten, kun he tekevät näitä profilointeja, niin he profiloi, että Richard on työtön, aliravittu ja kärsii mielenterveyshäiriöistä. 27.1.1978, eli siis vain 4 päivää tästä edellisestä brutaalista tapauksesta, Richard päättää, että nyt on taas aika lähteä pienelle kävelyretkelle. Ja siis sama homma toistuu, hän taas kokeilee kaikkia näitä ovia. Miksi ihmiset tässä vaiheessa ole lukinut ovia, kun tämä edellinen asia tapahtui, en tiedä. Ja hän sitten päätyy 38-vuotiaan Evelyn Mirothin taloon, jonka ovi ei ollut lukossa. Ja sisään päästyään Richard sitten kohtaa ensimmäisenä Evelynin ystävän Danin, jonka sitten Richard ampuu välittömästi siihen paikkaan. Tämän jälkeen hän sitten ampuu Evelynin 6-vuotiaan pojan Jasonin sekä Evelynin lähes 2-vuotiaan veljen pojan Davidin. Ja tämän jälkeen Richard jälleen syyllistyy nekrofiliaan, eli siis harrastaa seksiä ruumiin kanssa, ja kannibalismiin. Ja siis hän kannibalisoi Evelynin ruumista, eli naista. Mä luulen, että tää jotenkin liittyy kans Richardin äitiin, että nämä naiset on uhreja aina. No Richardin teot sitten keskeytyy, koska joku ulkopuolinen koputti oveen, varmaan oli sitten kuullut nämä laukaukset. Ja Richard säikähti, hän otti tämän vauvan ruumiin mukaansa ja pakeni Evelynin autolla pois. Ja Richard siis tästä tietää kans, että hän ei ymmärrä oikeesti mitä hän tekee. Hän oli niinku jättänyt kädenjälkiä ja kaikkea ympäriinsä. Ei hän niinku yrittänyt varoa. Hän ei niinku ehkä tiennyt, että tässä on mitään väärää. Eli hän ei yrittänyt peitellä tätä tekoa. No Richard sitten ajaa lähellä olevalle ostarille. Ja hänellä on siis ihan veriset vaatteet. Hänellä ei myöskään tainnut olla kenkiä ymmärtääkseni. Ja hän sitten kävelee tällaisen nuoren naisen luo ja kysyy tältä: "Olitko prätkän kyydissä, kun Kurt kuoli?" Ja tämä nainen oli siis Nancy Holden, jonka siis lukioaikainen poikaystävä Kurt oli kuollut moottoripyöräonnettomuudessa 10 vuotta aikaisemmin. Joten tämä Nancy katsoo tätä sekavanoloista miestä: "Kuka sä oot?" Ja Richard vastaa: "Se olen minä, Rich Chase." Jolloin tällä Nancyllä klikkaa, että he oli lukiossa siis samaa aikaa, ja tämä Nancy muistaa, että tämä Richard oli tällainen söpö, hiljainen poika, ja nyt tämä hahmo, joka häntä katsoo tässä edessä, ei niinku voi olla sama ihminen. No, Nancy on fiksu, ja hänellä klikkaa heti, että nyt niinku jotain on pielessä. Ja oikeasti vaistoihin pitää luottaa, jos sulla tulee semmoinen olo, että jotain hämärää, jotain häiritsevää. Varsinkin mun mielestä meitä naisia aina opetetaan, että pitää olla kohtelias, hymyillä, olla kiltti kaikille. Ja me vaan nauradetaan aina epämukaville tilanteille. Mut jos vaistot oikeesti sanoo, että tässä saattaa olla joku vaaratilanne meneillään, niin on ihan ok olla vähän epäkohtelias ja lähteä, koska anteeksi voi aina pyytää jälkikäteen, jos itse oli väärässä. Ja niin tämä Nancy oikeasti tekee, koska kun Richardin huomio hetkeksi kiinnittyy muualle, niin Nancy ottaa siis jalat alleen ja lähtee kohti parkkipaikkaa, mutta tämä Richard seuraa häntä. Ja Richard tulee siis autolle asti ja tämä Nancy hyppää autoon, vetää ovet kiinni ja lukkoon. Ja Richard on sille: "Hei, voit antaa mulle kyydin?" Ja tämä Nancy ajaa pois äkkiä. Ja kun hän pääsee kotiin, hän soittaa tietenkin poliisille ja kertoo, että mitä tapahtui. Ja tässä vaiheessa hän antaa sitten Richardin koko nimen myös poliisille. Joten nyt poliisi tietää, mistä etsiä. Ja he saapuvat Richardin talolle. He käyvät koputtavassa Richardin ovea. He kuulevat niin kuin sen oven läpi, että siellä on sisällä joku, Richard. Ja Richard ei tule avaamaan ovea. Joten poliisi menee autoon
odottamaan, että Richard tulee ulos, koska pakko hänen on joskus tulla sieltä ulos. Ja tunteja myöhemmin Richard sitten avaa oven pidelleen käsissään laatikkoa. Ja tässä vaiheessa poliisi saa Richardin sitten kiinni. Te varmaan ajattelitte, että se vauva on siellä laatikossa, koska niin mäkin ensin ajattelin. Mut ei ollut, siellä oli vaan siis ihan vaan jotain random sälää. Ja kun poliisi menee sisään tänne Richardin asuntoon, se on kattoa ja seiniä myöten ihan veressä. Ihan hirveä haju. Keittiössä on 3 blenderiä pyörimässä. Täynnä jotain. Jääkaapissa on kehon osia. Ja siis tää on ihan tanku kauhuleffasta tää kohtaus. 8. toukokuuta 1979 Richard Chase sitten tuomittiin kaasukammiokuolemaan 6. ensimmäisen asteen murhasta. Ja argumentti syyntakeettomuudesta vedoten hänen mielenterveyteensä hylättiin. Hänet sitten laitettiin odottamaan tuomion täyttöönpanoa San Quentin vankilaan Kaliforniaan. Ja FBI oli hyvin kiinnostunut hänestä juuri tämän profiloinnin kannalta, että he voi oppia lisää vastaavanlaisista tapauksista, joten yksi FBI-profiloija kävi sitten haastattelemassa Richardia täällä vankilassa, jolloin Richard kertoi hänelle, että hän tappoi kaikki ihmiset, koska natsit ja ufot uhkasivat tappaa hänet, jos hän ei tee niin. Eli hän on edelleen siis... Hän ei ollut tässä päivässä pitkään aikaan. Ja Richard oli niin jotenkin ahdistava, että nämä vankitoverit pelkäs häntä myös ja usein yrittivät niin kuin puhua Richardille, että sun olisi varmaan parempi hoitaa itse homma alta pois, mieluummin kuin odottaa tätä kuolemantuomiota. Joten lopulta Richard teki sitten itsemurhan vetämällä yliannostuksen mielialalääkkeitä 26. joulukuuta 1980 ja Richard oli kuollessaan vasta 30-vuotias. Ja mainittakoon vielä, että skitsofrenia ei siis tarkoita sitä, että ihminen on tämmöinen murhanhimoinen. Tää oli yhdistelmä monia huonoja tekijöitä. Tää oli huono cocktail. Mutta tässä oli siis tarina Sacramenton vampyyristä. Nimi on aika osuva. Mutta samaan aikaan, kun tää on ihan todella hurja tarina, niin tää on tosi surullinen tarina mun mielestä. Ja se, että miten niin kun mielenterveysasioista pitäisi edelleen ottaa vieläkin vakavammin, mitä otetaan tänäkään päivänä. Ja ihmisille pitäisi tarjota enemmän apua, koska mun mielestä täällä Jenkeissä mielenterveysongelmaista jätetään ihan oman onnensa nojaan. Mä oon puhunut aikaisemminkin kodittomuudesta Losissa, ja tosi iso osa kodittomista ihmisistä on mielenterveyshäiriöisiä ihmisiä, jotka ei saa apua. Ja se on oikeasti tosi kauheata katsottavaa, kun he tuolla kaduilla pyörii ilman kenkiä justiinsa ja huutaa jonnekin tyhjyyteen, koska he näkee asioita ja käyttäytyy aggressiivisesti. Ja sitten tietenkin, koska meitä yhteiskunnassa opetetaan, että he on niinku hylkiöitä, niin heitä vältetään. Ja he on niinku ihan oman onnensa nojassa. Se on tosi surullista ja kamalaa katsottavaa. Ja musta, niinku, nyt kun mä oon asunut täällä, niin esimerkiksi näissä asioissa, niin Jenkit on ihan kehitysmaa, aivan täysin. Siis tää on kehitysmaa, jolla on Gucciin vyö. Näyttää tosi hienolta ja upealta, mutta täällä kolikolla on tosi raaka kääntöpuoli. Eli muistetaan se. Okei, mä ajattelin ensi viikolla myös toteuttaa toivevideon, eli saa laittaa tosiaan toiveita. Keskustellaan ihmeessä lisää, jos teillä tulee mieleen jotain ajatuksia tästä, mitä tahansa. Mutta mulla ei enempää. Tällä kertaa tänään. Ihanaa päivää kaikille, ihanaa viikkoa kaikille ja me nähdään taas ensi viikon keskiviikko aamuna. Siihen asti, moi moi!